Niin kai se saunailat on kuitenkin aina semmosia, missä tavallaan kun tässä on eri ikäluokan kavereita, niin nivoudutaan yhteen ja tavallaan ne tarinat, mitä vanhemmat on kokenut, niin varmaan sitten niin kuin siirtyy nuoremmille aina kerrottuna ja niin kuin helpommassa ympäristössä. Ja ehkä siinä on semmoinen niin kuin tarinan kerronnan niin kuin jatkamistraditio osaksi sitä saunailtaa, ehkä semmoinen suuri yhdistävä tekijä. Aina kun uusi joukkue tulee kasaan, niin kausi alkaa käytännössä saunaillalla, ja sitten kun kausi on lusittu loppuun, niin se loppuu saunailtaan. Ja alussa niin toivotetaan tulokkaat tervetulleeksi ja käydään vähän askelmerkkejä läpi, ja lopussa sitten käydään jälkipelit, että mitä jäi kaudesta käteen ja miten kausi meni. Että ehkä tässä vuosien saatossa niin ne kauden aikaiset on vähän vähentynyt, että ennen niihin oli enemmän aikaa, oli maajoukkuetaulut ja muut, mutta nyt ne on aika vähissä, mitä tässä kerkee kauden aikaan pitää, mutta kyllä se aina siihen joukkueen kiertokulkuun kuuluu, että se joukkue on se kymmenisen kuukautta aina kasassa, ja kyllä se siitä, sillä aloitetaan ja siihen lopetetaan ja sitten mietitään siinä, että mitä on välissä touhu. Tärkein niistä saunailoista on varmaan se, millä aloitetaan, että sillä saadaan porukka toivotettua tervetulleeksi ja tehtyä ne traditiot siinä, niin jatkettua sitä perintöä, niin se on ehkä se hienoin tapahtuma niistä kaikista. No kyllä ne sitten monesti ne ihan, missä lyö pakettikassaa ja muistellaan, mitä siinä 10 kuukautta, yleensä aina toi kausikin, minkä se joukkue viettää, niin siellä tuntuu aina pitemmälle, mitä se ajallisesti sitten onkaan. Ja se on sitten kuitenkin aina se joukkue hajoaa ja aina siinä on semmoisia jätkiä, ketä ei enää näe. Niin siinä on tiettyä haikeutta ilmassa ja sitten muistellaan niitä parhaita paloja.